Bem, viva Ayrton! Itäkuu, Hard Rock House. Eikö sä anneta vielä yhden aplodit Railos bändille, ne veti aika vitun tiukan keikan. Hyvä Railos! Ja kiitos teille, kun tulitte tänne tänään. Me olemme Gentle Savage ja soitamme teille. Yeah.
hoitkaa. Muistakaa ottaa hoitkaa, että kuivumiskirje. Joo, nyt on muuten eka mahdollisuus, tai oli, äsken oli mahdollisuus tanssia, mutta nyt mennään sellainen biisi kuin Hannibal. Tämä on aivan selkeä tanssibiisi. Katsotaan, onko tämä rohkeaa. Eli biisi on nimeltään Hannibal. We'll be right back.
se oli todellinen magic. Okei, me soitetaan sellainen setin ainoa cover-biisi ja mä luulen, että... Ootas vähän, mä laskan. 95% ainakin tietää tämän biisin. Käsi ylös ensimmäisenä, kuka tunnistaa biisin, ja mä tarjoan meidän setin jälkeen. Ei lasketa, Kalle käsi alas. Eli Kalja sille, joka ensimmäisenä nostaa käden ylös, kun tunnistaa, mikä biisi alkaa. Valmiina? Thank you.
kun saa tänään. Aika hyvä. Okei, seuraavaksi Perfect. Siis väärän biisi, kun Personal Hades. Tää on vähän sellaista pääsisäistä matkailua. Se on oikea ahista ja vituutta, niin tää kertoo siitä. Ja oikeastaan mennään vähän sen rajan yli, että oikeastaan enää vitutakaan, kun on niin paha ahista. Personal Hades. Let's see what happens. You are not allowed to be alive. Touching every hurt is all inside of me. Demons running all around, trying to make me bleed. All those eyes are coming now, fire is burning me. We'll be right back.
tulla vähän rytmiin. Far Side, Living on the Far Side. Tämä oli meidän eka videobiisi. Käykää katsoa, se on erittäin taiteellinen ja kaikin puolin mukaan. Ranskalaiset tykkää. Mutta anyway, Far Side. Ai ranskalaiset pelin. Believes, don't care about the prince. Acting on what says it's not the only way. The land was different. Oh. Suspicious, mind you, and kill your wife. We're going to the war in the name of God. Feel ashamed of baby, he's not giving it all. Remember your prayers and a prayer. Tosi vaikea juttu. Na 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 na.
Sanokaa, niin sit mä laitan soitettu. Kun kokeilla. Hyvä. Tää riittää. Kohta mennään. Toivottavasti pidätte sinne.
Tämä seuraava on meidän levyn, tuon Midnight Wailey-levyn viimeinen biisi. Levy löytyy muuten tuolta, jos kiinnostaa tukea bändiä, niin tuolla paitoja ja vitun hienoja paitoja ja CD ja pipojen myynnistä. Sieltä löytyy myös Carry the Fire. Katso taas, mitä se menee. Onks me kädessä? Mä oon Jekyll Savage, niin lopetetaan nyt. Kiva kuulla, että nähdään mahdollisimman pian.